hyvä, kun kamerassa ei ole näitä merkkiääniä, niin voi salaa laittaa nauhoituksen päälle. Ja... No, mitä se syöpi oikein? Mitä? Onko siinä nakkia? Joo, ja tuolla mehua. Joo. Nyt se blogivideo tekee tossa. Ei tää vielä no. Kukaan. Tuolla on menossa viemään geokätkö. Tuo kuvastina salaa. Niin, teki. Tuo kuvastina salaa. Niin, teki. Sä jää samalla autoa. Aattelepa Ruotsin risteen, että pikku jeppu ja salakuvasta harrastetaan omaa. No niin, kaikkia muita kuvaillaan siellä sitten. Me oltiin äsken luistelemassa. Nyt me mennään katsomaan poroja. Ja me kiertään joku ihmeellinen lenkki. Me ei mene suoraan katsomaan niitä, me kiertää sellainen lenkki tutsilleen. Huittin Nevadasta! Hän katsoo kartassa, missä me olemme. Niin, epätossuri. Ei, katsotaan, näytän tuo GPS-laitteen ja siltä. Onko se sellainen? Niin, saattaa tuossa. Siinä on geokätkö. Niin. Kättä. Tämä sitä sen tai jonnekin tonne. Korpe. Se on Lokkivikko. Lautsi. Minä jätän auton pyörimään, niin hyvä nyt se löysi paikka ja nyt minä makään. Tuo menee viemään tätä putkelua tuonne jonnekin. Ja sä saat kuvaa, kun mä lumikin tämän tuonne meihin. Eikö se tonne vai tonne? Siitä no, hyvä. Ota tämä purkki. Haluatteko te nähdä? Haluatteko oikeasti nähdä? Miten te nähnyt? Me nähdään sen laittoi. Joutuu tuonne jonnekin nehtään. Voi jei. Johanna Kurkela. Tuolla. Tuolla jossain on geokätkö. Me kävimme katsomassa niitä poroja. Ne olivat suloisia, niin kuin huomasitte. Nyt me menemme kotiin. Ja syödään ja tehdään sitten jotain. Mutta kiva reissu oli. Ja moikka!